kuorita. Tähän meidän pyttipannuun tarvitaan tällaista jokaisesta kodista löytyviä, valmiiksi keitettyjä, uusia perunoita. Helsingin makkaratehtaan chorizo makkaraa sekä ihan mielen mukaan sipulia. Itse olen päätynyt valkosipuliin sekä salottisipuliin. Täällä on ne sipulit. Nyt tässä pohditaan hetki, mitä noille perunoille tehdään. Aika hyvä. Jaha, on tää viimeinen. Milles lämpötilalle laitoit liedin? Laitetaan se tohon 12 ensin. Katsotaan miten ainekset reagoi tollaseen ärhäkkään lämpöön. Ja pienennetään sitä sitten homman edetessä, jos näyttää siltä, että ruskistuminen on liian kiivasta. Käytätkö sä, Henri, usein luomutuotteita sun keittiössä? Aina kun on mahdollista, niin totta kai ensin luomua. Ruokajuomaksi tommosen spydärin kanssahan sopii aika kivasti tummahko laageri München-Bryggeristä. Tää on myös Henri henkilökohtainen suosikki. No täytyy kyllä sanoa, että itse en ole ikinä juonut tota pyttipannun kanssa. Aivan. Tai muutenkaan. Joo. Nythän meillä onkin hella ysillä, eli valmistaudutaan makkaran siirtämiseen pannuun. Kyllä. Jottei makkara nahistuisi, laitetaan sille vähän tollanen kevyempi lämpötila tuohon hellalle. Nahistunut makkarahan ei ole kenenkään suosikki. Ei. Ei oo. Tää on joka paikassa. Nyt mä siirrän tästä. Siinä on nyt makkarat sitten pannulla. Kyllä. Katsotaan. Huomaa heti. Mä niin rakastan tätä sävymuutosta, mikä tuohon settiin tulee, kun ne makkarat tuonne heittää. Tykkäätkö sä, Henri, paljon käyttää avokadoa, kun sä teet ruokaa? Tosi harvoin, siksi mä en käytä sitä tässäkään. Joo. Laitan sipulit nyt. Ai nyt sä laitat sipulit? Kyllä. Salottisipulia ja valkosipulia oman maan mukaan. Ripautetaan ne tuonne noin ja jäädään jännittää mitä siitä tulee. Eikö sä Alpo liikuntarajoitteisesti tykkää sipulista erilaisista? Tykkää joo. Niistä me tykätään. Kiva. Kiva homma. Nyt alkaa ilmeisesti olla valmista. Joo, mä en tiedä enää mitä mä pystyn tekemään tälle.
Henri kokkinurkalle tyypilliseen tapaan ruoka on esteettisesti hyvinkin luotaan työntävää, mutta kuten tuleva otoksemme tulee osoittamaan, maku tulee olemaan aivan loistava. Joo. Tostahan on tullut aika lailla perunanmussin kaltaista. Joo, en meinannut itse sanoa mitään, mutta lähdin kyllä ihan alun perin hakemaan sitä. Onko Alpo 1 vai 2 munan mies? Kyllä ilman muuta niin 2 munaa. Selvä. En muuta olettanut. Mitäs on jälkiruoksi? En mä tiedä. Ajattelin, että jos tekisi jotain hyvää munasta. Tehdään tällaisia lateraalisia siivuja, niin ihan eri tavalla kurkun maku tulee sitten esille. Sama tomaatissa. Vuonankaalia ja tammenlehmäsalaattia. Tää pieni punainen leppäketto, joka istuu tuossa banaanin päällä, niin se kertoo meille, että tää on luomua. Ihan niin kuin Henri, niin mä tykkään kanssa käyttää aina luomua, kun on mahdollista. On se. Mies, jota ilman kaikelta täältä olisi ehkä vältytty. Miltäs maistuu? Tää on ihan kiva tästä louhittavaa mäskiä. Tää yksittäistä makua täältä on aika vaikea poimia. Tai mitään rakenteellista ruoka-ainetta. Tällainen kokonaisuuteen tämmönen homogeeninen massa. Ihan kiva.